suuntaan ja silloin jokainen ymmärtää, että nyt on tosi kysymyksessä. Tomi lähtee isänsä kanssa juoksemaan lähellä olevaa sähkömuuntajaa kohti. Elina nousee anoppinsa kanssa erään hotellin toiseen kerrokseen. Oi helvetti. Niin, mutta ei. No, miten kauas ne ehtii tonne? Pitää vaan yrittää johonkin puuhun kiinni ja... Kaikki muut meni, että nämä 2 rakennusta oli, olisiko tässä ollut 50 metriä niiden rakennusten välillä matkaa ja kaikki muu meni näin senkin, että se tuli sieltä kovaa vauhtia ja olisin itse juossut itse asiassa pidempään suoraan, mutta joku paikallinen sitten ohjasi mut noihin rappusiin ja ylös, että se oli mun pelastus, että mä olisin muuten jäänyt aivan varmasti se veden varaan. Ei meillä ole mitään saatana, siis hotellissa meni kaikki. No kaikista meni kaikki. Niin, ei